Moi, mun nimi on Niko Sappelgren ja nyt pelataan Know Your Hero-peliä. Joo, tää on tää iso kovaotteen pakki, olisiko Pasi Peltonen? Erittäin kova maalintekijä, Arto Javanainen. Nämä kolme sankaria jää aika vähälle huomiolle tuossa meidän arjessa. On kyllä aikamoisia mestareita ja arvostus erittäin suuri. Eli Kuki, Väky ja Kinke, meidän huoltajat. Tää tuota. Olisiko Aki Uusikartano? On Aki Uusikartano. Olisiko Pekka Roki Rautakallio? Ja tää on helppo. Maalivahti Kari Takko. Jaa, nää on meidän arjesankareita nää. Palomiehiä hienoa työtä tekee myös, ei ehkä jäähallilla, mutta sen ulkopuolella tosi tärkeää, arvokasta duunia. Joo. Pojan tunne tällä hetkellä tosi hyvin, että olisiko Kivenmäen Marko? Kaksi kakkonen Kari Makkonen. Tää on tutun näköinen Seppä on että joskus tullut nähtyä. Ei ehkä sankari vielä, mutta seuraava kahden vuoden aikaa pyritään niitä sankaritekoja tekemään. Eli Niklas Appelgren, 21 ja kahden vuoden jatkosopimus.